Fyysistä toimintakykyä on opittu mittaamaan sekä subjektiivisilla kyselyillä että objektiivisesti muutamilla osa-alueilla, kuten kehon koostumusta mittaamalla ja kuntoa mittaamalla. Subjektiiviset kyselyt antavat kuvan, että kansalaisten fyysinen toimintakyky on useamman vuosikymmenen aikana mennyt mieluummin ylöspäin, kun nämä yksittäiset toimintakyvyn mitatut osa-alueet, kuten vaikka fyysinen kunto ja kestävyys, niiden taso on heikentynyt, mennyt siis alaspäin. Joten meillä on tarve tehdä fyysiselle toimintakyvylle yksi objektiivinen mitattu luku, indeksi, mitatun fyysisen toimintakyvyn objektiivinen indeksi. Indeksin laskemiseen käytettiin mahdollisimman hyviä objektiivisia fyysisen toimintakyvyn osa-alueita. Näitä osa-alueita ovat fyysinen kunto, kehon koostumus, mitattu liikkuminen, paikallaanolo ja uni. Näiden 5 osatekijän kohdalta löysimme 6-70 muuttujaa, selittävää tekijää, joista valitsimme ne parhaiten tätä subjektiivista koettua fyysistä toimintakykyä selittävät tekijät, joita löysimme yhteensä 10 kappaletta. Aineistona tässä tutkimuksessa käytimme vuosien 2017 ja 2021 Kunnonkartta väestötutkimuksen aineistoa työikäisellä väestöllä. Lopullisen indeksin muodostivat 10 osatekijää. Fyysisen kunnon osalta ennustettu maksimaalinen kestävyyskunto sekä muunneltu punnerus, kehon koostumuksen osalta vyötärömitta, liikkumisen osalta päivän tehokkain liikkumisen minuutti, päivittäinen askelmäärä, kevyt liikkuminen kuntoon suhteutettuna sekä reipas ja rasittavan liikkumisen päivittäinen minuuttimäärä. Paikallanolon osalta indeksiin nousivat seisomisaika sekä pitkäaikaiset päivittäiset makuu- ja loikoiluajat. Yöunen osalta mittariin mahtui runsaasti liikettään sisällä pitävät unen hetket. Näistä 10 tekijästä muodostui siis indeksi, ja kussakin niissä tapahtuvat muutokset parempaan tai huonompaan muuttavat indeksiä suuremmaksi tai pienemmäksi. Jos mietitään muutospotentiaalia, niin 3 osatekijää on ylitse muiden, ja nämä 3 tärkeintä tekijää on vyötärön ympärysmitta, kestävyyskunto, eli siitä se maksimaalinen hapenottokyky, ja 3. tekijänä päivittäinen korkein liikkumisen minuutti. Jos näissä 3 tekijässä tapahtuu 20% parannus, se tarkoittaa, että toimintakykyindeksi nousee 100-110, siis 10 yksikköä. Jos se tapahtuisi, se tarkoittaisi jo valtavaa yhteiskunnallista ja yksilökohtaista hyötyä. Tulevaisuudessa tätä toimintakykyindeksiä voidaan tarkastella niin väestötason muutoksen seurannassa kuin sitten yksilön kohdalla vertailtaessa yksilön omaa arvoa koko väestöstä mitattuun vastaavaan arvoon.